Vetopitoa monesti kaipaa mönkkäriin vähän lisää. Tässä on nokalla 180 senttiä leveä aura. Ja varsinkin plusasteita kun yhtään tulee, niin se alkaa yllättäen tuo töppönen lipsumaan, vaikka onkin hyvä palakuvio tossa, mutta se ei riitä aina. Ostin IKH:lta ProMotion merkkiset ketjut. Ja näissä on timanttikuvio, niin kuin traktorin ketjussa tapaa olla. Eli nää luulis kyllä painua, jos vaan painoa niin, että se puree jäähän, niin luulis kestää tulevan pitoa hyvin näistä. Katsotaan miten nää laitetaan alle. En tiedä kumpi on oikeinpäin, että nämä kiristyspalikat on täällä takana vai ees, en osaa sanoa. Ne menee nyt näin. Ensin vetää nuo reunalenkit kiinni. Saadaan vähän työskentelyä. Mutta nyt täällä on tää lenkki. Täältä tulee pitkä häntä. Vetään se täältä läpi. Nyt. Otetaan tää sakkeli. Pannaan tää kiristyssysteemi. Surilankaa. Menee liian läheltä. Nyt on hyvä. Voi muuten kertoa, että ihan pikkusen sitten tuli pitoa. Jousisysteemi on todella hyvä. Se vetää koko ajan löysät pois ja se on koko ajan kireellä. Nyt näkyy hyvin kun se ajo. Nyt tää timanttikuvio on täällä sivussa. Ja se tosiaan kun tässä on niin tiukka väli, niin sen on pakko vetää tuolta pois, mutta kyllä se päällä pysyy ihan varmasti. Samoin täällä puolella. Näkee, että tää piikit on täällä niinku reilusti sivussa. Mutta kyllä se ei kuulunut ainakaan yhtään osunut eikä näykään yhtään mitään. Ja tää tekee hyvää jatkuvaa työtä, vetää koko ajan kireälle tuolta. Ja tosiaan se syy, miksi tämä, kun tässä on pitänyt olla suuruudenhullu vähän ja leveä aura on tossa, niin se oikeesti, ja mä vielä menin terottamaan vielä täältä takapuolelta niin, että se oikeasti puree tosi hyvin, että tulee vaan hyvä jälki. Meinaa pikkusen purastaa ja silloin kysyy vähän vetopitoa ja eihän tämmönen lelu nyt kumminkaan painaa niin paljon, että se äkkiä alkaa jauhaa tyhjää, sitten se alkaa vähänkään haukkaamaan ja luntaa paljon. Ja mä uskon, että nyt on aika ihmeessä. Erittäin hyvä ostos. Suositus. Ainakin tällä kokemuksella.